Ihan tuossa 80-luvun alussa oli ninja kohtalaisen tuntematon käsite vielä länsimaissa, mutta sitten tuli tämmönen elokuva ja oikeastaan toinenkin elokuva, mutta tämmönen elokuva tuli, mikä nosti ninjat sitten tällä länsimaisen maailman kartalle. Ja tänään me puhumme sitten Abbasin kanssa tästä Ninja-trilogiasta, missä on 3 elokuvaa ja me aloitamme tämän Ninja Sikermään sitten klassikkoelokuvalla nimeltä Enter the Ninja. Joo. Ninja-buumihan lähti niinku vähän länsimaissa niinku vuotta aiemmin Octagon-nimisestä leffasta, mikä tähditti siis Chuck Norris. Ja sitten Cannoni otti sitten tosiaan hommakseen tehdä ninjoista vielä tunnetumman ja Enter the Ninjahan sitten Cannon Groupilta tuli ulos. Joo. Siis vuosi oli 81 tosiaan ja siis tässä oli vielä sellainen vähän alkutekijässä tämä ninja-homma, että olisiko se ollut niin, että Golan Globus olisi ottanut sitten, tai Menahem Globus olisi ottanut Menahem Golan, mulla menee aina nämä globukset sekaisin. Menahem Golan ohjaaja siis olisi ottanut niinku vähän mallia tuosta Chuck Norriksen Octagonista siihen, että palkattu tämmöinen länsimainen jo niinku sellainen lailla toimintaelokuva tähdeksi profiloitunut sälli. Ja sitten lisätään siihen ninjoja sitten. Who knows? Ja Franco Nero. Joo. Aika jännä. Joo, Franco Nero näyttelee tässä sellaista äijää nimeltä Cole, joka saapuu sitten kaverinsa tämmöiselle johonkin ranchille tuonne Filippiineille, missä asuu se sen kaveri ja sitten hänellä on vaimo, jota esittää toi Susan George. Ja siellä on se vähän ongelmia sitten paikallisten kovisten kanssa, että ne haluaa ostaa sen ranchin. En mä tiedä minkä takia. Joo, hinnalla mitä hyvää. Sä et voi kieltäytyä. No sitten Colehän alkaa vähän niinku suojelemaan niitä tai niinku antaa takaisin niille. Ja sitten noi pahikset saa kuulla, että se Cole on ninja. Joo, ja sitten ajattelee, että ei vittu, että kun meillä on rahaa, niin me palkataan oma ninja. Ja sitten tulee sieltä sitten tuolta ninjakoulusta, mistä Colekin pääsi läpi, niin sieltä tulee sitten se Sho Kosukin esittelemä ninja sitten pahiksena sinne ja alkaa antaa takaisin myöskin niille hyviksille sitten. Joo, mikähän sen nimi oli? Se oli kuin Hari Hato, tämmönen japanilainen niin, mutta tässä siis, tämähän oli Sho Kosukin ensimmäinen elokuva, tai siis oli jotain pieniä juttuja tehnyt. Niin, mutta siis käsittämätöntä, että niin kuin uncrediteissa mies näkyy muun muassa Godfather 2. Mutta siis tää oli ihan ensimmäinen kunnon rooli siis että siellä pääsi näyttää. Ja siis Sho Kosukihan ymmärtääkseni on joku karate-asiantuntija, siis joku ihan maailmanmestari jossain niin kuin tämmöisissä ninjutsu-taidoissa. Niin, siis se on yksi, siis ninjutsu. Siitä on, että esimerkiksi nuntsukata hänellä on tosi hienosti kyllä hallussa, että osaa sitten pyöritellä. Ja siis jos nyt oikein ymmärsin, se on tullut tämmöisestä niin kuin näytösurheilun piiristä sitten, ja niin kuin tullut niin kuin Japanista sitten USAhan ja näyttää ja jotain kautta sitten niin kuin päässyt sitten tähän ensimmäiseen elokuvaan. Ja siis tämähän oli hirveä hitti, että, olihan se. Että niin kuin, tässä jo sanottiin, että niin kuin ninjoista tuli vähän niin kuin tämmöinen salonkikelpoinen puheenaihe ja varsinkin pikkuvesseleitten semmoinen, tiedätkö? Kyllä. Jumaloima aihe. Se jännä kyllä, että pikkuvesselit näki tätä meidän viittutaaliväkivalta. Joo, siis kyllä. Tämä on tosi verinen elokuva. Ja siis tässä on aika paljon tappeluita. Ensinnäkin toi Franco Nero, kun se puolustaa näitä siis ranchia, siihen tulee vaikka kuinka monta tappelua. Ihan helvetistä. Ja sitten niin lyödään jollain, tiedätkö, veitsellä, sitten niin kaulaan tulee hirveä vekki ja niin verta vuotaa niin suusta ja kyljistä ja tämmöistä. Ja sit vasta niin kun hommat niin kun väkivaltasoituu vielä pahemmin, kun tää toinen ninja tulee. Sho Kosuke, Ja siellä on kaikki käytössä nämä heittotähdet ja garrotet ja nunchakut ja miakat ja maalaalta. Tää on hieno. Se oli Hasegawa sen nimi. Hasegawa, joo. Hasegawa on se Sho Kosukin esittämä ja niillä oli se niin kuin, tiedätkö, entinen biifi oli siinä. Lopultahan sitten se ei varmaan ketään yllätä, että nämä sitten kohtaa siellä sitten. Itse asiassa kukkotappeluareenalla. Kukkotappeluareenalla, joo. Joo, siis tästä niin kuin näkee just, että niin kuin ei ole ihan vielä niin kuin, sellainen virtaviivaistettu vielä, että niin kuin, tosiaan, että Franco Nero, se ei ole kyllä mikään, tiedätkö, martial arts asiantuntija. Mä en tiedä, mitä helvettiä se niillä nuntsukoilla teki silloin, kun näkyy sen naama. Joo, siis siinä on legendaarinen kohtaus, missä se on sellainen
Että niinku, se on niinku ihan mahtava kohtaus. Ja siis niinku tarinahan kertoo se, että siis Franco Nero, siis ei se, en mä tiedä mitä näillä tehdään, en mä tiedä mikä on ninja. Okei, mä pyöritän näitä jotenkin. Ei se edes pyörittänyt, vaan se niin pisti niitä jotenkin, sit se niinku pyöritti silleen, otti kaulan takaa. Niin, poseerasi. Joo, mutta kyllä siis, hei, en mä yhtään kyseenalaista, nimittäin se on ihan helvetin kova ninja, tiiäksä. Siinä on se Mike Stone sitten, ymmärtääkseni joku martial artisti ja stuntmies, joka oli keksinyt jopa tämän tarinan sitten, luki alkuteksteissä, niin huomaa aina kun toi Franco Nero muuttuu Mike Stoneksi sitten. Niin... Joo, takaperivoltit lentelee. Ja... Joo, ja sitten niin hiukset vähän muuttuu aina. Joo, ja sitten tulee vähän laihempi. Vähän laajempi, joo. Ja tässähän katsottiin justiin tämä Kino-Lorberin 4K ja tästä vielä niin kuin, tosi selvästi näkee sen, kun se muuttuu. Ja, siis tää on ihan saatana hyvällä kuvalla. Oli. Mitä aikaisemmin mä oon nähnyt, niin siis mulla on joku saksalainen ikivanha niin kuin Blu-ray siitä. Eikä se ole todellakaan mitään niin kuin, tiiäksä, standardia kyllä nykyään. Tää oli niin kuin, tiiäksä, kun kattelis. Oli semmoinen sumu poistettu siitä päältä ja niin kuin, nyt tulee niin kuin, täysin pristiin ja täysin kirkas ja kaikki terävät ja kaikki näyttää saakeli hyvältä kyllä. Kyllä, oli ihan samaa mieltä. Joo. Sitten toi muita hahmoja, tässähän on toi Christopher Jones. Joo. Se on päässyt maailmaan niinku huonommat kuolemat niinku listalle. Niin. Tai huonoiten näytelty kohtaus listalle. Joo, eli siis Christopher Jones näyttelee sitä Venarius, se semmonen siis pääpahis, niin. Mikä palkkaa tämän pahan ninjan. Niin tässä on justiin se legendaarinen kuolinkohtaus sitten. Saa heittotähden rintaan se. Kaikki on hidastettu. Eikä ne ole niinku miettinyt, että hei, pitäisikö tää ottaa uudestaan vielä? Että niinku, älä tee tollain niinku näin, koska se näyttää vähän tyhmältä. On vaikka sä tällä. Mutta hyvä, että ne on jättänyt. Toi on helvetin hauska kyllä ja ikoninen kuolinkohtaus. Mutta siis täytyy myöntää, että niinku, mä oon nähnyt tämän siis tosi kauan aikaa sitten viimeksi. Mutta en kyllä muistanut, että se olisi ollut näinkin loistava. Tämä oli oikeasti tosi hyvä. Joo, ja siis tämä on viihdyttävä. On, tämä on todella viihdyttävä. Ja ottaa huomioon, että tekee sitä melkein niin kuin tunti 40. Niin, 99 minuuttia vaille. Niin, ja siis tänään kun me nautetaan tätä, niin me katsottiin tätä ennen niin kuin toiseen videoon, se Turtles 3. Niin siis jumalauta, tota oli niin kuin, vittu kun katteli Stanley Kubrickin mestariteosta. Vittu kun se ei loppunut se Turtles millään, mutta tää sitten taas loppui yllättäväkin nopeasti. Se meni kuin siivillä. Niin kuin, ja hyvä järjestys katsoa tällä, että ensin se tosi paska ja sitten niin kuin oikeasti hyvä niin kuin siihen perään. Mutta tää oli periaatteessa semmoinen perinteinen kiusaustarina, missä sitten tommonen niin kuin tyyppi tulee ja alkaa suojelemaan sitä. Suojelusenkeli. Niin. Että mun mielestä siis niinku, näitä tarinoita on miljoonia, mutta tosiaan niinku ninja-maailma on tähän viety ja ensimmäisen kerran tosiaan tuotiin länkkärille tunnetuksi tämmöinen hahmo kuin ninja tosiaan. Että joo. Hieno avaus kyllä täytyy sanoa. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä ja oon myös nähnyt tämän monta kertaa ja tämä oli aikanaan vaikea löytää. Esimerkiksi tämä suomalainen kasetti Sika harvinainen, tämä on päälle 8 minuuttia leikattu. Ja tietäkää myös se, että siis se Future-filmin se DVD, niin sehän on pahasti saksittu sekin. Joo. Ja se varmaan johtuu Briteistä tai Saksasta, niin. Kummasta. Että tämä on ollut ihan siis kummallinen sensuurin silmätikku kyllä tämä. Mutta tulikohan tämä joskus tästä tulee siinä MTV3 niissä myöhäisillassa, kun mun mielestä ne näytti Ninjan Kosto ja sitten Entertainia joskus silloin 90-luvulla ja silloin mä näin ne. Ja taisi olla ihan jopa leikkaamattomia kyllä, mutta niinku sitä mä olin sanomassa, että olen nähnyt monta kertaa ja aina tää jaksaa vaan viihdyttää kyllä. Ja just vähän niin kuin aina vähän yllättyy, että tää oli vähän parempi mitä mä muistin kyllä. Että yleensä mun mielestä tää Ninja, Entertainment Ninja ehkä jää vähän näiden seuraavien varjoon ehkä vähän. Kyllä. Ne on ehkä vähän niin kuin vauhdikkaampia vielä ja niin kuin se vähän niin kuin sellainen, nämä seuraavat on vähän niin kuin ehkä sellainen niin kuin more, niin kuin, enemmän niin kuin Jamie. Siis sellainen niin kuin, tuo on niin enemmän järjettömyyttä. Niin, järjettömiä. Että ne muistetaan paremmin, koska ne on enemmän järjettömiä. Joo.
Mä annan kuule todella vahva 3,5 tähtä, koska tää oli hieno avaus tälle niinku, että niinku sitä aikaa kun mä oon nähnyt nämä seuraavakin, että oikeasti nyt mä en oikein malta odottaa, että mä pääsen noin seuraavat kattoon. Joo. Mä sanotaan, että mä annan 4 tähteä, mutta vähän niin kuin heikot 4 tähteä. Mun mielestä ne vahvemmat 4 tähdet on sitten tulossa vielä tuossa, mutta heikko 4 tähteä. Mun mielestä tää on kuitenkin mun mielestä tällainen kuin Cannon Groupin tuotannossa varsinkin. Niin kuin mun mielestä keskimääräistä parempi filmi kyllä. Samaa mieltä. Ja siis semmonen, tää on tehty vielä Filippiineissä ja vähän tämmöistä omanlaista niin kuin, tiedätkö, väriä siinä ja näin. Joo, siinä oli mun mielestä jopa samoja. Kun mä oon todella suuri Amerikan Ninja-fani, etenkin sen ykkösen, niin mun mielestä siinä oli ihan samat maisemat. En yhtään ihmettelisi, vaikka olisi ihan samoissa paikoissakin kuvattu kyllä. Joo. Ninja-buumi oli kyllä todella kuuma sitten 80-luvun alussa ja 3 vuotta tämän Enter the Ninja-elokuvan jälkeen sitten tuli seuraava Ninja, eli Revenge of the Ninja, ja tuotantoyhtiönä jälleen kerran oli Cannon Group, ja tällä kertaa ohjaajaksi valikoituu mies nimeltä Sam Firstenberg. Joo, mieshän sitten kunnostautui oikein kunnolla noissa ninja-elokuvissa, eli hän on myöskin Amerikan Ninjan takana. Todellakin. Ja yhteistyö sitten Cannonin kanssa, alkoiko se nyt tästä sitten? Joo, kyllä. Eli sehän teki ihan sikamonta leffaa Cannonille. Ja myöskin Amerikan ninjojen lisäksi teki myös niin kuin sitten ton Avenging Forcen ja sitten sen myöhemmin sitten, se ei ollut enää Cannonia, mutta se toinen filmiyhtiö, missä oli Menahem Globus, Jöran Globus, mikä ikinä olikaan, mutta siis Amerikan Samurai. Joo, ja Michael Dudikoffia hän todella paljon ohjasi. Kyllä, Dudi Karjala. Mutta ei puhuta nyt Dudi Karjalasta, vaan puhutaan nyt tästä Sho Kosukin tähdittämästä 83 vuoden elokuvasta sitten, että siis ehkä maailman simppelein juoni tässä, tiedätkö, että Sho Kosuki on semmoinen taiteilijamies Japanissa, joka tekee semmosia jotain samurai-nukkeja sitten. Ja sitten hänen paras kaverinsa, amerikkalainen Mr. Braden, niin sitten sanoo, että joo, kato, muuta tonne Amerikkaan, niin saakeli sentään, että siellä on paljon rauhallisempaa, koska sun perhekin pysyy elossa, koska se alkaa siis verilöylyllä siellä Japanissa. Joo. Vanhojen klaanien välien selvittely tai jotain semmoista. No, käykin sitten ilmi, että niissä sen nukeissa onkin sitten sisällä sellaista heroiinia sitten, ja ehkä sitten tässä ei olekaan niin kuin ihan puhtaat jauhot pussissa sitten tällä herra Bradenilläkään sitten. Joo, ja Bradenin niin sanotusti noi yhtiökumppani käy hankalaksi, niin Braden pukee ninjapuuvun päällä kultaisessa maskissa ja käy sitten pikkuhiljaa lahtaamassa niitäkin. Joo, eli se on se mafioso-jengi, niin. On se Cambrini vai mikä se oli se mafioso-porukka sitten. Että, joo, mutta siis saakeliseltä. Kyllä mä oon tehnyt tästä aikaisemmin jo videon silloin joskus pari vuotta sitten ja en syyttä, siis tää on mun mielestä niin kuin kiistatta mun mielestä yksi parhaista ninja-elokuvista ikinä. Ehkä paras. Siis paras varmaankin jo. Ja siis yksi parhaista Cannon Groupin elokuvista kyllä. Kyllä. Tässä on vähän semmoista vakavaa meininkiä sekoitettuna sitten vähän tommoseen vähän kevyempään kalkkunaa. Niin siis mun mielestä tää on semmonen, minkä mun mielestä niin kuin ninja-filmin pitäisi olla. Niin. Tämä on aika sarjakuvamainen, mutta ottaa itseänsä tosi tosissaan. Ja sitten nämä taistelukohtaukset on sika hyviä. Ja ennen kaikkea, mikä on todella tärkeää, ne on verisiä. Todella verisiä. Helvetin verisiä. Ja siis myöskin se, että tässä on kaikki ninja-aseet käytössä. Eli kaikki mahdolliset nunchakut, tähdet, viikatteet. Mikä se semmoinen viikate on? Se kepit ja ihan kaikki ninjakoukut ja ninjamiakat ja kaikki. Ja sitten ne kaikki tämmöiset lisäaseet sitten, eli ne, mitä se heittää yhdessä kohtaa, se heittää semmoisia niinku piikkejä maahan ja sitten jotain kuulia ja sitten se kaatuu se äijä. Ja sitten on semmoiset lisäkynnet, millä se kiipeilee seiniä pitkin. Joo. Ja sitten sillä yhdellä jäbällä oli sitten liekiheitin myös. Jumalauta, sillä on liekiheitin niinku siellä ninjapuvun sisällä ja sitten se oli niinku kaikkia tämmöisiä valenninjoja, että sillä jotenkin mukana sillä yhdellä ninjalla niinku
myös niin kuin joku tekorobottikäsi ja sitten niin kuin semmoinen niin kuin joku pahvista tehty niin kuin feikkipää, minkä se luulee, se vetää miekka. Siis nämä on niin kuin ihan järjettömiä juttuja, mutta siis ei se mitään, koska tää on, mun mielestä tää on niin kuin, se sopii tähän niin kuin maailmaan, niin kuin mikä kyllä, tässä on. Niin, ja hei, ei pidä niinku unohtaa sitten näitä pahiksiakaan, että siellä on se village people. Joo, se porukka. Ja mihin tahansa ne menee, niin päättyy tappeluun. Että mä en tiedä, jos Sho Kosugiankin kanssa vähän, tai sen esittämä Joe. Eikö se Joe ollut se hahmon nimi? Niin, että mihin tahansa se meneekin, niin se saa hämminkiä aikaiseksi, että päättyy aina tappeluun kaikki tilanteet. Että, ja sen poikakin ihan sama homma. Joo, ja siis niin kun vielä palaan tohon, että siis se on se yksi tappelu siellä leikkipuistossa, missä on semmoinen, niin siellä on vastustajana semmoinen, niin kuin sanoin, village people, se on se cowboy-hattoinen äijä ja sitten on semmoinen japanilainen äijä, millä on se semmoinen värikäs paita. Ja sitten sitä ennen oli se inkkari-äijä. Jolla oli 2 kirvestä mukaan. Joo, ja siis se on selvästi semmoinen, miksi se sanotaan, semmoinen intiaanipäähinen. Ja sitten siis, nämä on niin sarjakuvamaisia övereitä nämä kaikki jutut, että siis, ne on varmaan nauranut, kun ne on tehnyt tätä kyllä, että ei vitsi, tästä tulee ihan sika hyvä. Mutta ihan oikeasti täytyy sanoa, että ihan vetää vertoja vielä tänä päivänäkin tappelukohtauksia. Siis ihan sairaan hienoja ja sitten tosiaan ei väkivallassa ei säästellä. Kyllä tässä niin näytetään ihan, ja mitä tuossa taustoja luki, niin että vittu, joka maassa missä tämä niin julkaistiin, niin K18 leima tuli. Että. Joo, siis tätä oli pikkusen leikattu ilmeisesti sitten Amerikassa sitten tohon niin kuin R-luokitukseen sitten, mutta sitten DVDllä tuli sitten se leikkaamaton versio ja sitten se on ollut aina sitten siitä lähtien se leikkaamaton versio sitten. Että kyllä tää on ihmeellisen niin kuin syklin käynyt läpi ja puhumattakaan sitten tästä niin kuin suomalaisesta, mutta täytyy kyllä sanoa, että yllättävän vähän tämä Suomessa kielletty VHS, niin ei tätä ole leikattu kuin minuuttia 47 sekuntia. Mutta siis täytyy sanoa, että siis VHS-aikaan ainoa leikkaamaton versio löytyi Australiasta. Että kaikki muut taisi olla leikattu ja enemmän tai vähemmän. En tiedä, mutta siis kansi on ihan loistava tässä. Mä tykkään tässä. Tässä on just tätä niinku oikeita ninja-meininkiä kyllä. Tämä on kyllä hauska, kun tuossa on tosiaan Los Angeles on isosti tuossa kannessa, mutta faktahan on se, että se on kuvattu Salt Lake Cityssä Utahissa. Joo. Et silleen. Ja sitten budjetti tässä oli tosiaan 700 000 ja tähän teki 17 miljoonaa sitten. Että. Hirveä hittikin vielä kaiken lisäksi. Ja musiikit on tosi hyvät. On. Mä en kyllä tiedä kuka nämä musiikit teki, mutta niinku tosi hyvät semmoinen semmoinen ninja niinku semmoinen rytmirummuttelu-musiikki siinä kyllä. Ja mikä se muija mikä tässä, se on hyvän näköinen se. Joo. Niin. Joo, ja kyllä löytyy, on tissiä ja on tissiä ja väkivaltaa ja ninja-liikkeitä. Ei sitä paljon muuta niin kuin ninja-filmifanit kaipaa kyllä. Se lopun toi hotellin katon tappelukohtaus, niin se on siis, tosi ikoninen. Niin kuin. Se on ihan klassikko. Ja siis se tulee semmoinen, kaikki tää musiikki ja sitten se, niin kuin se miljöö, mikä siinä on, niin jotenkin mulle tulee, siis se niin kuin tulee ensimmäisenä mieleen, kun mietitään 80-luvun ninja-elokuvia kyllä. Joo, ja sitten täytyy muistaa, että tässä on yksi mun mielestä semmoinen verinen kohtaus, missä niinku kunnioitetaan Shogun Assassinin verenheittoa kyllä, että vittu sitä lentää suihkua oikein urakalla. Joo, siis niinku top notch kyllä. Siis vaikka Enter the Ninja on tosi hyvä, mutta kyllä tää niinku parantaa. On. Tää niinku nostaa niinku ihan uuteen tasolle kyllä. Niinku. Mähän annoin Enter the Ninjalle 4 tähteä, joka oli niinku mulle niinku muistanut, että se niin hyvä oli, että. Mutta tää oli vielä astetta parempi. Joo, no paljon sä annat. Mä annan 4,5. Joo. Ei siis mä oon niin crazy jätkä, että mä menen täydet 5 tähteä. 10/10, täydet 5 tähteä. Mä annoin sitä toisessakin videossa sen verran. Tää on niin ikoninen filmi ja niin klassikko. Ja siis tää on nähty monta kertaa. Siis sieltä DVDltä ja sitten tää on tullut muuten jopa telkkaristakin MTV3 silloin joskus 90-luvulla. Sitä ennen mä olin nähnyt sitä meidän kaveri Ossin joku nauhoitettu TV4-kanavalta. Ja mä olin nähnyt, se oli kans leikkaamaton versio. Mä ajattelin sitä, ei saa kertoa, miksei tästä leffasta puhuta mitään. Kyllä harmi homma ollut.
Mutta niin kuin en tiennyt silloin vielä kauheasti leffoista, mutta nyt tiedän paljon paremmin sitten, että kyllä se on niin kuin ihan ninja-elokuvien aatelija, että siis jos yhden filmin niin kuin 80-luvun ninjoista katselet, niin kyllä tämä on se, mikä mun mielestä kannattaa katsoa. Joo, ja tosiaan Sam Firstenberg, niin myöskin Amerikan Ninja 1 on mulle semmoinen rakas, niin tää on siinä samalla menee käsi kädessä kävelevät. Kertokaa katsojat, jos haluatte, että tehdään Amerikan ninjoista video. Joo, niitäkin on 5 kappaletta, että kyllä. Seuraavana vuonna heti tuoreeltaan tuli jatko-osa. Vuonna 1984 sitten tuli Sam Firstenbergiltä uusi ninja-elokuva, jossa myös näyttelee Sho Kosugi sitten. Se on semmoinen kuin Ninja 3 Domination. Joo. Tämä on siinä mielessä vähän kummallinen tämä nimi, koska nämä ei mun tietääkseni, ei ole mitään niin kuin jatkuvaa tarinaa kyllä niin kuin näissä Ninjan kostossa ja sitten tuossa Enter the Ninjassa. Mutta Ninja on se yhdistävä tekijä siinä sitten. Joo, tää on kyllä jännä tapaus. Siis tää on niin kummallinen elokuva. Siis tässähän niinku paha ninja siirtää niin sanottuisi henkensä tämmöiseen aerobik-tanssijaan. ja sitten alkaa semmoinen hämmentävä sekoitus flashdancea, manaa ja ninjailua. Siis mä en tiedä kuka tämän idea on keksinyt, mutta mä haluaisin kyllä kätellä sitä, että ihan loistava idea kyllä. Ja siis en taju. Mutta siis siinä se oikeastaan on. Ja sitten Sho Kosugi tulee Japanista. Se on semmoinen toinen ninjamestari. Niin, kato, kun siis ninjan pystyy ainoastaan tappamaan toinen ninja. Ja sitten toinen ninja on Sho Kosugi. Joo, ja se etsii tätä pahaa ninjaa. Ja sitten ne käy siellä manaajalla ja sanotaan, hei vitsi, että sun tyttöystävä tai sinun sisällä on ninja-henki. No ilman, mä oon tappanut näitä poliiseja, ketä ketkä tappoi tän ninjan. Niin joo, se mentiin vähän asioita edelle, mutta sehän alkoi siinä golfkentällä. Se on niin kuin ehkä yksi parhaimmista action-kohtauksista. Se ninja menee tappaa sen jonkun äijän sinne ja sitten se tappaa samassa yhteydessä varmasti niin kuin 20 poliisia. 10 henkivartijaa siellä. Joo, samaan aikaan, kun sitä hammutaan haulikoilla ja käsiaseilla. Joo, siis tässä ei ole mitään kysettäkään, etteikö tämä ninja, mikä tässä on, tämä paha ninja on siis maailman paras ninja. Malauta, se on kova jätkä. Siis se ei suostu kuolemaan, kyllä ei sit vittu millään. Ja vielä ammuttuna se siirtää sen vittu henkensä siihen mimmiin. Just näin, se pystyy siirtymään tollaan ja siis se pystyy kaivautumaan maahan ja vittu järjestää maanjärjestyksi. Siis jumalauta mikä ninja, täytyy kyllä sanoa, että huhhuti huija. No onhan tää niinku siis tää on niin. Tää on kaikissa älyttömyydessä siis niinku ihan loistavaa. Joo, siis justiin tässä on tämmösiä niinku manauskohtauksia, että se nainen on yksin kotona ja sitten se miekka lentelee itsestään ja sitten tulee joku tämmönen tuulenpuska niinku tällä ja niitä on monta kohtausta. Ja no se niinku periaatteessa se jatkaa siitä, mihin se paha ninja jäi. Niin. Eli se niinku päästää edelleen niitä Italian mafiaajia hengiltään ja samalla sitten se kostaa niille kytille, jotka tappoi sen. Joo. Niin kuin se paha ninja. Joo. Siinä se filmi niin kuin on. Niin, mutta siis tää on oikeasti niin hämmentävä, kun tässä on niinku sekoitettu oikeasti flashdancea ja sitten manaajaa ja sitten tosiaan ninjailua, niin se on tosi vaikea selittää, jos et itse näet tätä. Siis Flashdance oli tullut. Oliko se tullut vuotta aikaisemmin? Niin. Ja sitten Cannonillahan oli toinen tämä suosittu tämä Breakdance-elokuvasarja. Ja Lucinda Dickey, joka näyttelee tässä, niin näytteli myös tässä Breakdance. Joo. Niin. Siellä oli 84, oli kyllä loistava vuosi. Breakdance 1 tuli, sitten tuli tämä Ninja 3 ja sitten tuli Breakdance 2, joka tuli vielä samana vuonna. Eli 3 isoa hittiä Cannonille teki. Niin ja siis sama näyttelijä. Joo, sama näyttelijä. Joo ja siis niinku, on hyvän näköinen ja on dance moveit ja tulee ihan selvästi nämä Flashdancen tanssikohtaukset tulee mieleen tässä. Mutta tiedätkö mitä mä oon vähän mieltä? Niin. Tiedätkö? Siis mä tykkään tästä filmistä, don't get me wrong, mutta tää saisi olla mun mielestä vielä enemmän överi, siis tässä saisi olla vielä enemmän flashdancea. Ja sitten toi vähän jää piippuun, tiedätkö, tää, kun se aina menee tappaa niitä poliiseja. Ne on vähän tehty sillä lailla leimisti, tiedätkö, että
mieti kun jokaisessa, aina kun se menee, että jaha, nyt se menee tappaa jonkun kytän, niin se aina ottaisi jonkun eri ninja-aseen mukaan, vaikka joku viikate ja sitten kirveet ja sitten yhden tappaisi heittotähdillä tällä. Ja yhden nuntsilla tietysti, mutta niin kun, ne on vähän niin kuin, teekö, mä en tiedä, vähän niin kuin mielikuvituksettomia nämä. Niin ja sitten se välillä unohtaa sen ninjapukunsa. Se menee sitten niin siviili päällä menee tappaa. Niin, miksi se välillä menee niin? Joo, niin kuin, oliko se niin, että siis Sam Firstenberg oli jo suunnittelemassa Amerikan ninjaa tämän kuvauksissa. Vähän tuntuu siltä, että ei olekin ehkä... Vasemmalla kädellä niin, tehty. vähän tuntuu, että ei ole kiinnostanut sillä. Jos miettii niin kuin nimenomaan tähän edelliseen ninja-elokuvaan, niin siinä on varmasti annettu ihan niin kuin satalasissa kyllä kaikki, mutta tämä paikoin tuntuu vähän sillä, että niin kuin, ei ehkä niin kuin yleinen, tai siis niin kuin, ei saavuta sitä potentiaalia, mitä tämä idea niin kuin tarjoaa. Joo, mutta olihan tämäkin menestys, että niin kuin mä väitän, että tässä ei miljoonaa budjetti ollut ja sitten tämä kuitenkin teki 7 miljoonaa, että niin kuin nämä muuttaa Firstenberg hän oli itse sanonut, että ne ei uskonut tähän projektiin alkuunkaan, että sä sekoitat Flashdancea ja Manajaa, niin en mäkään uskoisi. niin, kyllä, niin kuin, mutta olihan tämä nyt ollut sitten pienenmuotoinen hitti. Ottaa huomioon tosiaan, että tämä oli kans K18 leiman sai melkein joka maassa. Ja sehän oli siis Canonin motto oli se, että niin teet toimintaelokuva miljoonalla, niin ihan varmasti saat ainakin 5 takaisin. Että niin kuin sitä ne noudatti pitkään ja nehän oli ihan niin kuin, tiedätkö, kurgoja siinä omassa lajissaan, mutta sitten tuli esimerkiksi Stallonen Over the Top sitten, mikä niinku, ja sitten puhumattakaan jostain Superman 4:stä. Ne oli oikeastaan ne 2 elokuvaa, mikä tuhosi sitten niinku Canoniin. Niin, budjetit oli vähän enemmän. Ja, niin, eikä ja Stallonen pyysi, se oli se ihan aikaan kuitenkin supertähti. Niin, oliko se ensimmäinen elokuva sit, mistä Stallone sai, tai kukaan oli saanut niinku, mä en muista, olisiko 10 miljoonaa ollut tai jotain semmoista. Joku hirveä luku. En mä tiedä, jos joku muistaa paremmin, niin kirjoita siihen kommenttiin. Mutta joo, kyllä Ninja 3 manaus, niin kuin jotkut sanoo, niin on mun mielestä siltä kaikista huolimatta niin kuin on loistava roska-elokuva ja on semmoinen elokuva, tiedätkö, että niin kuin, kun sä katot sitä, niin on sellainen, että what were they thinking? Mitä tässä on mietitty? Mutta kaikessa tällainen sekopäisyydessä ja kummallisuudessa, tää on tosi viihdyttävä. On. Ei siinä ole sillään, mutta onhan tää nyt ihan rehellisesti täytyy sanoa niin kuin kaikista näistä 3 niin kuin ylivoimasti heikoin kuitenkin. Tässä lukee, tää on siis niin kuin näistä kaikista filmeistä, niin tää on niin kuin väkivallaltaan niin kuin ehkä minimalistisin kyllä. Tässä lukee muuten, että tämä elokuva on videolevityksen valvontalautakunnan tarkastama. Se on oikein painettu tähän. Mä en ole ikinä nähnyt missään toisella tuommoista. Eikö se Suomi-versio joku 10 minuuttia lähtee? Tämä on kyllä, ainakin tietojen mukaan, mä en ole tarkastanut itse, mutta niin kuin, ainakin tietojen mukaan 10 minuuttia leikattu. Ja siis mä veikkaan, että tästä puuttuu ihan kokonaisia kohtauksia kyllä. Että ei ole mitään muuta selitystä siihen kyllä sitten. No, täytyy sanoa, että se alkukohtaus on tosi hyvä. On. Siis ihan vitu hyvä. Jos tässä olisi ollut vielä niin kuin toinen, 2 tai 3 samanlaista niin kuin yhteensä tässä filmissä, niin tämä olisi ihan legendaarinen kyllä. Oli se loppukähy ihan hyvä siellä vuodistossa, mutta tästäkin, niin kuin, jos vertaa tähän edelliseen elokuvaan, ei se ole läheskään niin kuin, mieleenpainuva kyllä. Ei millään. Joo. No, mä tuosta oikein osaa silleen mitään sanoa. Olihan tässä nyt, mutta mun mielestä ne koreografiat jäi aika selvästikin tolle Revenge of the Ninjalle. Ja sitten tuossa oli tosiaan niinku, jossain kohtaa alkoi laahaa toi leffa, että ei tuntuu, että se ei niinku liiku mihinkään. Joo. Ja sitten huomaa sen, että siis Shou Kosugi hän tulee vasta niin kuin puolen tunnin kohdalla tähän. Ja kuulemma Shou Kosugi oli sanonut, että vittu, tää on ihan, ei hän voi tulla tämmöiseen elokuvaan. Missä nainen on ninja. Niin, nainen ei voi olla ninja, mutta sitten sille sanottiin, että hei, no kato, se on niinku mies ninja on manannut, että se on niinku okei. Ja sitten Shou Kosugi hän oli osittain tehnyt myöskin sen ninja, koska hän on ninjapuku päällä liikkuu siinä, hän niin kuin osaa tehdä, niin Shou Kosugi oli osittain tehnyt hänen kohtauksia. Joo. Okei. Mut hei, mä pistän, kyllä mä annan 4 tähteä tolle kyllä. Mä annan 3,5. Joo, okei, se on ihan hyvä arvosana sekin kyllä. Joo. Mut
Joo, vielä hei ihan loppuun tosiaan semmoinen maininta, katsottiin tosiaan tästä 4K-leffat tästä ja sinänsä kuvanlaadussa ei ollut mitään vikaa, oli tosi hyvän näköisiä, sellainen filmimäisiä kyllä ja paljon hienoa kivaa tekstuuria kyllä kuvassa, mutta se täytyy sanoa kyllä, että niin nyt tulee risuja kyllä Kino Lorberille. Tää ei toiminut tämän 4K-levy, ainakaan mun soittimessa sitten. Niin viimeinen 15 minuuttia. Viimeinen 15 minuuttia alkoi niin armottomasti pätkiin kyllä, että ei mitään järkeä. Että niin, ilmoita sinne kommenttiin, jos on ollut samanlaisia vikoja. Ja tarkasta sä se sitten omassa soittimessa sitten, että miten se sulla pyörii. Niin, mutta muuten kyllä ihan hyviä. Ei ole paljon mitään ekstroja, mutta siis kuvanlaatu on tässä se tärkein. Niin semmoinen, mutta tosiaan ei auttanut edes niinku saippualla peseminen sitten toi. Onko se oikeasti sitä, mitä sä haluat tehdä, kun sä katselet leffaa? Haluatko sä mennä saippualla peseen näitä levyjä? Se oli kyllä hämmentävää. Joo, no niin. Mutta hei, tämmöisiä tältä kertaa sitten ja ensi jaksossa sitten siirrytään ninjoista sitten vaihtelun vuoksi vähän toisenlaiseen aiheeseen ja sehän on tietysti ruumiiden nussiminen. Elikkä katsomme sitten kaikki nämä Jörg Buttgereitin elokuvat, joista 2 on siis tähän kyseiseen aiheeseen liittyvää elokuvaa. Necromantic 1 ja 2. Sen lisäksi tässä on The Dodes King ja Scrum-elokuva. Mikä sä noista eniten odotat? Kyllä mun mielestä toi Buttgereitin paras on kiistatta Necromantic ensimmäinen. Mä en muista nähneeni pitkään aikaan Dodes Kingiä. Onko sä nähnyt Scrumia? Niin se, missä se nauloo kullinsa pöytään. Niin. Joo. Joo, katsottiin se. Se tuli taas olla Pikkukakkosessa. Joo, mutta semmosia sitten seuraavalla kerralla. Kiitoksia katselusta ja nyt tuli jos mieleen jotain kommentteja, niin nyt on aika kirjoittaa ne siihen. Alle vaan teksti. Yeah, no niin, se on sodonna. Moro. Ja muistakaa, että vain ninja voi tuhota ninjan. Niin voikin. Niin.